Hyvin tehdyllä liitoksella varmistetaan johtimen ja maadoitusjärjestelmän välinen mekaaninen sekä sähköinen turvallinen liitos. Jotta maadoitusliitoksesta tulee onnistunut, sinun tulee tietää johtimen koko, sinulla täytyy olla kalibroitu työkalu, oikeat pakat ja oikeat liittimet. Tämän liitoksen oikeat komponentit voisit myös tarkistaa Elpress-applikaatiosta, jotta sinulla on oikeat työkalut ja pakat tai puristusohjeista. Nyt teemme maadoitusliitoksen maadoituskuparilla 25 neliöä. Siihen oikea liitin on KRF 25-10. Nyt olemme valinneet oikean liittimen 25 neliöiselle kuparille. Nyt käytämme tämän puristuksen tekemiseen käsihydraulista työkalua, joka on myös kalibroitu. Tarkistamme, että siinä ovat oikeat pakat kiinni. Liittimessä aina lukee, millä se tulee puristaa. Leima on 11, jolloin tarkistamme, että puristuspakoissa on myös leima numero 11. Kuusiopakka numero 11 on työkalussa. Laitamme liittimen pakkojen väliin, suoritamme pienen esipuristuksen, jotta liitin pysyy paikoillaan. Laitamme maadoituskuparin paikalleen, tarkistamme, että se on myös tarkistusreiässä tarpeeksi pitkällä. Suoritamme puristuksen. Puristus on valmis, kun puristin naksahtaa. Nyt teemme voimajohtopuolen maadoitusliitoksia C-liittimillä. Meillä on nyt käytössä tässä 16-neliöinen maadoituskupari ja 25-neliöinen maadoituskupari. Liittimenä toimii C16-25 ja työkaluna PVX 611 sarjan akkukone. Liittimessä itsessään lukee, millä se tulisi puristaa, eli BC6 lukee liittimessä, kuten myös myyntipakkauksessa kerrotaan kaikki mahdolliset työkalut, jotka soveltuvat tälle liittimelle. Nyt suoritamme näiden kahden maadoitusjohtimen C-liitoksen. Liittimenä käytetään C16-25 ja johtimet ovat 16-neliöinen kupari ja 25-neliöinen maadoituskupari. Molemmat johtimet liittimen sisälle. Laitamme lukituksen päälle työkalusta, jotta pakat ovat paikoillaan ja liitin sisällä. Ja suoritamme puristuksen. Ja kuten kerroimme, itse liittimessä lukee pakkanumero ja puristuksen jälkeen liittimeen jää pakasta oikea leima C6. Suoritamme voimajohtopuolen maadoituksen 16 neliöä maadoituskupari kertaa 2.
eli 2 16 neliöistä maadatuskuparia. Liittimenä toimii C1625. Liittimessä lukee taas BC6 pakka, niin kuin kaikissa liittimissä. Laitamme johtimet liittimen sisälle. Avaamme työkalusta pakkalukituksen ja lähdemme puristamaan. Katsomme, että molemmat johtimet ovat liittimen sisällä. Tarkistamme, että liitoksesta löytyy leima ja jokaiselle liitokselle löytyy myös ohjeistarkistusmitta.